7 vuotta sitten, silloin kun mä itse sairastun, jos mä saisin itselleni sanoa jotain, niin ehkä mä sanoisin, että älä murehdi turhia. Elämä kuitenkin jatkuu ja MS taudin kanssa kuitenkin pystyy ihan hyvin elämään ja tekemään paljon asioita. Mä sain MS-tautidiagnoosin 2010. Olisin silloin sitten aika iso shokki silleen, että tosi paljon jännitin ja odotin sitä, että tuleeko pahenemisvaiheita lisää vai ei. Se oli tietyllä tavalla henkisesti raskasta aikaa, että varmaan noin 2 vuotta meni suurin piirtein siihen, että itse pään sisällä niin kuin pääsi sinuiksi tämän sairauden kanssa. Nyt viimeisin vuosina ei ole niin kauhean paljon enää sitten stressannut tätä tautia silleen. Silloin kun sairastuin, niin seurustelin nykyisen vaimoni kanssa. Jossain vaiheessa lasten hankkiminen otettu puheeksi, niin varmaan silloin on niin kuin pääsisällä käynyt semmoista dialogia, että mitäs jos sitten käykin jotain tai tilanne menee huonompaan suuntaan. Mutta ehkä sitä on turha miettiä, että mitä jos. Mulla on tällä hetkellä vähän yli vuoden ikäinen poika ja olen tosi tyytyväinen, että hän on tullut meidän maailmaan mukaan. Tosi paljon niin kuin iloa siitä tulee ja energiaa, kun hänen kanssaan tekee kaikkea. Ja se on tosi hieno nähdä lapsessa, että miten pienistä asioista voi tulla niin onnelliseksi. Mä oon tavannut vertaistukiryhmissä tosi hienoja ihmisiä ja tosi mukavia tyyppejä. Siellä pystyy puhumaan niin kuin kaikista sairauteen liittyvistä asioista tosi avoimesti. Ja mun mielestä on tosi kiva silleen nähdä, että kuinka hyvin ihmiset pystyy elämään, vaikka niillä olisikin välillä tosi rankkaa tämän taudin kanssa. Parasta on se, että ihmiset oikeasti tietää tästä taudista. Kuitenkin jokaisella ihmisellä niin tämä MS on vähän erilainen. Nyt oli itsenäisyyspäivän aikaa pahenemisvaihe. Kyllä se pistää mietityttämään, että mitä jatko tuo tullessaan, mutta ei sitä kannata liikaa miettiä. Tämän kanssa eletään. Koko aika uusia lääkkeitä keksitään ja toivotaan, että joskus löytyy se lääke, millä tätä parannetaan. Mutta niin kauan kuin sitä ei löydy, niin sitten eletään päivä kerrallaan ja niin hyvin kuin mahdollista. Sillä pärjää aika pitkälle.